Maakuntavalmistelussa olemme lähteneet toimintapäivillä asiakaslähtöisiä palveluita suunnittelemaan. Ja jopa niin, että palvelukokonaisuuksittain, esimerkkinä ikäihmiset, päihde- ja mielenterveyspalvelut, vammaispalvelut, lapsi- ja perhepalvelut. Ensimmäisten joukossa nyt on valmistunut ikäihmisten palvelukokonaisuus ja tämän aikataulu on ollut niin, että 2 vuotta lähes 300 sote-ammattilaista 120 työpajassa ovat löytäneet yhteisiä näkemyksiä, miten maakunnassa ikäihmisten palvelut tulee järjestää yhdenvertaisesti, samoin kriteerein ja niin, että palvelut ovat myös lähellä saatavilla. Tämän tuloksena olemme saaneet nyt jo ennen kuin maakuntauudistusta 24 lähitoria. Meillä on yhteinen puhelunumero ikäihmisille ja myöskin niin, että ikäihmisten johtajat ja henkilöstö tietää, miten palvelut tulee määritellä kullekin asiakkaalle. Miten tästä eteenpäin? Työ jatkuu vuonna 2019. STM tulee julkaisemaan alkuvuodesta ikästrategiaohjelman, jonka tuloksena näitä jo menetelmiä, keinoja, joita nyt on kehitetty tämän 2 vuoden aikana, viedään sitten tuotantoon enemmän. Ja siinä tarvitaan teitä kaikkia, koko henkilöstöä ja myöskin meidän Tampelan tiloissa olevaa projektipäällikköjoukkoa.